Moi! Sanna Illi Suupohjan ratsutallilta Myrkystä. Olen ratsastuskouluyrittäjä ja master-ratsastuksen opettaja ja pyöritän täällä ratsastuskoulua jo vuodesta 1998 saakka. Meillä on täällä lisäksi vireä ratsastusseura, Myrkyn yksityisratsastajat, ja Myrkyn yksityisratsastajien kanssa yhteistyössä järjestetään kaikenlaisia tapahtumia. Meillä on muun muassa heinäkuussa iso tapahtuma Myrkyn ratsukarnevaalit, mikä sisältää 2 viikonloppua esteratsastusta jopa ihan Suomen huipputasolta saakka. Sen lisäksi meillä on valmennuksia viikoittain. Meillä käy sekä este- että kouluvalmentajia ja myös ulkomailta esteratsastusvalmennusta. Ja valmennuksia löytyy ihan pienille ratsastajille myös ja ihan kokeneille Suomen huippuratsastajille ihan laidasta laitaa. Ja ratsastuskoulutunteja on tietysti ihan tenavatunneista ja talutustunneista lähtien ihan jokaiseen makuun, niin koulu- ja esteratsastuksessa tytöille ja pojille ja lapsille ja aikuisille. Myrkyn yksityisratsastajat on 1992 perustettu ratsastusseura. Todella vireää toimintaa löytyy. Ratsastusseura on, sanoisin 2003, saanut valmiiksi ison ratsastusmaneesin, missä tapahtumia järjestetään talviaikaan. Yhteistyö Suupohjan ratsutallin kanssa on tiivistä ja paljon jäseniä on ratsastustallin tuntilaisista, mutta myös ihan ympäri Suomen löytyy jäseniä tässä pienessä seurassa, missä kuitenkin jäseniä on reilusti yli 100. Joo, me ollaan tämmöinen hevosperhe Etelä-Pohjanmaalla ja me vähän niin kuin hengitetään hevosia ja tämä on vähän meidän työ, harrastus, vapaa-aika, kaikkea mahdollista. Ja meidän molemmat lapset tällä hetkellä kilpailee esteratsastuksessa. Jone on nyt 17-vuotias, vielä ensi vuoden junioriratsastaja ja Sani on ollut tänä vuonna lapsiratsastaja, siirtyy junioreihin ensi kaudelle. Ja molemmat on kisannut kansainvälisellä tasolla ja on tällä hetkellä Euroopan huipputasolla. Jone on voittanut Euroopan mestaruusmitalin 2022 junioreissa ja Sani voitti EM-hopeaa lapsiratsastajissa viime kesänä Hollannissa. Ja meidän viikonloput koostuu kisamatkoista pääasiassa ja mukavasta yhdessäolosta hevosihmisten kanssa. Ja meillä on muutama hevonen aina viikonloppuna mukana ja niiden kanssa sitten reissataan ympäri Suomea. Ja nythän tämä on sitten tietysti laajentunut niin, että me joudutaan reissaamaan vähän ympäri Eurooppaa. Mutta se on ollut ihan mukavaa. Syksyllä 2024 elokuussa meillä alkoi täällä Kristiinan kaupungissa molemmissa lukioissa sekä suomenkielisessä että ruotsinkielisessä lukiossa ratsastuslinja. Ja ratsastuslinja on nyt sitten tarkoittanut tänne meille Suupohjan ratsutallille ja Myrkyn kylään paljon vipinää. Ja meillä on noin 10 ratsastuslukiolaista, jotka ratsastaa täällä meillä nyt viikoittain. Toiset ratsastaa 2 kertaa viikossa ja näillä lukiolaisilla, keillä on oma hevonen, niin niillä on sitten täällä päivittäin ratsastustreenejä ja muutenkin tällaista oman hevosen hoitoa ja huoltamista. Lukio alkoi tosiaan nyt 2024 elokuussa ja lisää on nyt tulossa ja jatkoa pitäisi olla ensi syksynä.